Mä tein tosi hyvän aamupalan tänään aamulla, mut nyt mä oon syönyt siitä suurimman osan. Eli she's trying to change teams. Me ollaan täällä aamupalalla. Helmi on laittanut IGC:nsä jostain muusta autosta kuvan kuin omastaan. Me oltiin vähän ihmeissään tästä asiasta. Oi, toi kun veitsi selkään. Sanotko uudelleen vielä? Että paras aamu ikinä. Chillus sai multa vahvelin. Jotellaan. You said some chillus. Saatiin kuvia send-off-tilaisuudesta. Vähänkö söpöä? Siellä ollaan ihan hymypyllyssä, että oli mukavaa. Essi tuli nyt aamun ensimmäinen vastoinkäyminen. Oi ei Essi. Oh no. Me käytiin tälleen, että laitetaan hetkeksi vielä metroon. Herännyt muutama minuutti sitten eka vastoinkäyminen. Voi. Mut tästä on suunta vaan ylöspäin. Täältä nyt se popo. Mulla on kynnet. Aapos. Wow, onpa muuten kätevät on kynnet. Nyt huipu on höyryä. Heti limboksi. Voi. Jääkö sinne siis syötävää vielä? Okei, no niin se riittänee. Pitää vaan silmät ottaa. Suomi. Ei oo tota väliin. Lopettavat nyt tähdelle Jagista meidän koreoita. Ei kun näin. Joku linjoilla. On Iida ja muut jokaisen. Luulen, että se blogaa jotain. Mulla oli äsken meikkaussessio ja nyt, koska tässä on aikaa, niin mä otin projektiksi nyt sen, että tää kaos, mikä on mun matkalaukku, niin mä järjestelen sen tähän penkeille. Oottakas mä näytän. Näin, että tässä on niinku treenipaidat, sit on pitkät paidat, lyhyet alaosat ja pitkät alaosat. Niin sitten, koska nyt on ollut tälleen, että mä vaan pengon ja etin hirveässä kiireessä, niin nyt mä voin niinku tästä löytää nopeasti sen, mitä mä tarvin, niin se vähentää myös mun stressiä. Yeah. Hell yeah! Shoppaillaan mulle treenieväät näistä mun treenikaapeista. Mä voisin ottaa 2 tämmöstä, koska tuolla on ihan sikakuuma, niin tarvii näitä tämmösiä urheilujuomia. Sitten itse asiassa mä otan ton tämmösen, tää on sika hyvää. Tämmönen vitamin water, ton makunen. Ja sit mä otan vähän fruit snacks. Tämmösiä. Ja sit voisin ottaa vielä popparin vai fruit snackin. Shoppaile mitä haluat. Voit ottaa sieltä. Me ollaan lähdössä. Mikä fiilis nyt on kisaviikko? Joo! Mut nyt lähdetään treenailee. Juhu! Kuka tää näistä on? Jarmo. Oota, mun pitää opetella nää. Tää on Jarmo, sitten on Lady Sebastian on se on se, jolla on nää, bla bla bla. Joo, ja sit on Jari ja Sami. Kumpi näistä on kumpi? Kumpi näistä on Jari ja kumpi on Sami? Ota. Sari, Jari. Sari! Sami! Kumpikaan nyt on Sari? Sami, Jari. Siis mistä tän S? Okei. Hännät, okei. Tähän on paljon kivempi mennä, kun tää on tälleen niinku kivan näköinen tää auto. Oi. Tää on Tapsa. Cheeks! Hui! Mikä tää on? Meillä on joku varoitus. Mikä? Teillä on varoitus. Sus! Wrong parking. Contact your coaches for more details. Okei, meillä oli tämmönen warning meidän autossa. Tässä lukee, että warning, wrong parking. Contact your coaches for more details. 2 päivän jälkeen näiden huikeiden valkkujen kanssa me joudumme nöyrtymään. Te olette ensimmäisen ja viimeisen ajokilpailun voittajat. Valo oli vihreä. Houkutus liian suuri. Valon kanssa tuuri. Kunnes vastaan tuli muuri. Oottakaa, toi jatkuu vielä. Meanwhile, Jose doing great. Driving the car and never late. Stop! Now! Safety comes first. 1, 2, 3, 4. Drive! We must drive safely this time. Let's go! Wow!
Meillä oli siis eilen ei kun siis mäkin kun mä näin tän tossa tuulilasissa. Mut niin meillä oli eilen valmentajan yllyttämä ajokisa. Että kuka on ekana. Ja sitten iltapalaverissa ne oli tälleen, että muistutus, että ajetaan rauhallisesti ja hiljaa. Ja sitten me oltiin se, että nyt on vähän ristiriitasta. Ja nyt saimme kirjallisen anteeksi pyynnön heiltä, mikä oli kiva. Olemme saapuneet to Cheddar's. Täällä myös. Täällä meillä on näköjään käynyt pikku peili, että A on jäänyt. Apua! Huomattiin jo. World Chips! World Chips! Wow! Oi, ihana. Nyt tulee Ronjan teistä. Me saatiin tää Cheddarsista tämmösiä jotain alkupaloja. Tää on kyllä juustoa. On juustoa. Vai onko? Nyt en osaa sanoa mitä. Okei. Mut ihan jees. Ihan hyvä. Mut en tosiaankaan tiedä, mitä toimii on. Okei, mitä antaisit niinku kautta 10? Kautta 10. Tai 5? No 5:sta niin antaisin ehkä 3/5. Okei. Tulee raspberry lemonade taste test. Tää on hyvä. Silleen oikein määrä kirpeitä. Ja silleen ihan silleen legit vadelmainen maku. Niinku myös silleen 3/5. Vaikka ihan kauheet. Veget lähti nyt. Kyydillä. Oisko? Joo, kun se on niinku tossa. Ei kun päästäänkö me teidän yli? Suurin osa vegeistä lähti nyt Chipotle-reissulle, koska tuolla oli ruoka-aika juusto kautta lihapainotteista. Aika? On ehkä vähän silleen... Nimi oli siis myös Cheddar's. Niin se ehkä kertoo. Niin tehtiin nyt tämmönen, että me saadaan jotain proteiinia kanssa, niin mennään tonne Chipotleen sitten sieltä hakemaan vähän evästä. There's a crystal. And there's a crystal. And there's a Suomi car. Niin, jep. Siellä on Pälvi meidän perässä. Me opeteltiin Tuven kautta takapäin 05 kuvia. Tai siis ei takapäin, vaan takakamera. Ei nyt tartuta tämmöisiin yksityiskohtiin. Mut jo kahden käden tämmönen kuvaaminen ei ole ihan oikein. Ei siellä kyllä ollut mitään pahaa. Ei ollenkaan mitään pahaa. Tämmönen selfie. No oiku sepä. Siellä on meidän coaches. Ja sit tuolla on Jag-auto. Täällä on ihan koko Suomi nyt liikenteessä. Tampa on saavuttu. Mitä? Mikä sun nyt on? Vlogi tähän viereen. Täällä on nyt ihan sikan alkaa. Näyttää siltä, että täällä on ainakin myös Saksan Junior Coed. En tiedä onko muitakin. Ja täällä on joku Jag. Taitaa olla meidän Jag. Hello, voiko sepöt saa parotteilla? No mä huomaan. Tietää ketä on parhaassa villassa. Taisi olla Steffin päätös. Hei, missä sun saparot? Se ei oo meidän villassa. Se ei oo meidän villassa. Kuvaan. Mä oon julkaissut jo 2. Lieillä on. Kiva. Kiva tavata faneja. Kyllä, mä oon oikein suurin fani. Kiitti. Mihin se on mennyt? Se ei oo sama kuin noin. Saadaanko me tää? Mulla kävi epic faili, mun puhelimesta loppu akku. Ja nyt katsotaan kuinka mun puhelimessa on tilaa, että niin. Aina voi vlogaa täällä. Joo. Mut tosiaan treeni oli ohi, se oli tosi kiva, oli tosi hyvä semmonen kollektiivinen Suomi-vibe ja meillä meni hyvin. Ja on kiva aina huomata kuinka
iso juttu me ollaan täällä, kun oli niinku aika paljon tollasia vakoiluyrityksiä. Että siellä oli niinku ylhäällä jengiä makaamassa tälleen näin. Ja kuulemma oli yrittänyt silleen taskusta tälleen kuvaa tuolta noin. Ja sitten valvontakameroiden kautta kattonut. Piti laskea semmoset verhot, ettei valvontakameroista pystytä sitten kuvaamaan. Joo, et kyllä oli noilla Suomi-työntekijöillä niinku tekemistä, kun kävi siellä niinku... Haapis oli siellä ihan estelemässä, että ei kuvia, ei kuvaa. Estämässä kaikki näitä yrityksiä. Milmaa. Eikö Milma on niin? Hän on niin tälleen cool. Hän on cool. Hän äsken täpäsi ja mä sain sen myös videolle. Me saatiin kuvaa ja tilus. Nyt mä sain mun oman puhelimen takaisin, koska Sara pelasti mut matkalaturilla. Pystyn jatkaa taas tätä mun vlogielämää. Tästä on tosi kiva katsoa ulos tästä Suomi-ikkunasta. Mä jotenkin tykkään. Joo, nyt me ollaan matkalla syömään ja ruokaumaan. Piti ehkä miettiä, että sen takia tuli näin tälleen hitaasti. Mut joo, se on nyt tää missio. Mut oli tosi kiva Tampa-treeni. Jep. Meillä kävi äsken tämmönen välikohtaus, et mä tosiaan... Meillä oli joku fight. Mä tosiaan selitin sitä, kun tossa huudossa mä siinä nostan yhdessä vaiheessa Go-Kyltin, niin mä selitin, että se on niinku lähiaikoin niinku vaihtunut, että siinä on ollut Kami on ollut, Tilus on ollut Saimi ja nyt siinä on Tuve. Ja sit mä sanoin, että niin, että se on niin hauska, kun mä aina on silleen, että, niinku, että hyvä Saimi tai hyvä Tilus, hyvä Tuve. Ja sitten Tuve on tälleen näin, että mitä? Ootko sä sinä, joka siinä on? Siis mä oon koko tän ajan luullut, että mun takana on Märsä. Ja vielä aina siis sanoo siinä hyvä Tuve, just ennen kuin nostaa. Ja mä oon luullut, että sen sanoo Märsä. Ja mä oon niinku ollut täysin vakuuttunut, että Märsän kädet tos mun lanteilla. Ja... Märsä kannustaa. Niin. Sitten mä olen kuunnellut, että istun vieressä aina juttua. Mä oon silleen, että mistä aina tietää, että se Go-Kyltti vaihtuu? Ja sit mulle valkenee, että aha. Et mua koska hän on siis, siellä. Niin. Että mua nostaa aina. Ja todettiin just, että on ihan hyvä, että tää kävi ilmi nyt. Että mä en mene sinne MM-lavalle silleen, että mä luulen tekeväni sitä nostoa eri ihmisen kanssa. Ja sit mä näen jostain kisakuvasta, että mä nostaa Aino. Tai että hän menee Märsälle esim. Hei, kiva, niin. Että sä kannustat mua huudossa. En kannusta. Joo, tää oli kyllä vähän koominen. Oli. Välikohtaus. Hyvä, että selvistyi. Mitä siellä on? Oi, täällä on sikaneläimiä, täällä on paljon lehmiä ja joo, Tampa on tunnettu itse asiassa. Tampa. Että peltoa ja lehmiä ja... No niin, eli Londee. Joo, Karjala. Missä se tarkoittaa? Pysähdyimme nyt väärään Chipotleen, niin jatkamme matkaa vielä pikkasen. Mutta mitäs tässä nyt näin? Mutta sain tietää niin kuin maailman mullistavan asian, että kun mä nuorena tyttönä fanitin näitä Tumble-käyttäjiä, yksi niistä oli Sara, ihan niinku biggest fan, niin mä sain nyt myös tietää, että Camilla Baderman meidän joukkueesta on myös ollut yksi niistä tytteleistä, ketä mä niinku oikeesti silleen isosti fanitin. Ja mä oon nyt ihan shokissa siitä. Mitä mä en tajunnut, ois pitänyt tajuta. Niin. Ja kyllä mä niinku silloin olisin tunnistanut, en mä jotenkin osannut yhdistää näitä asioita. Et nyt mä oon niinku ihan tälleen, mun pitää mennä pyytää Shamilalta nimmari. Olemme Panera Breadissä. Ja osasivat. Ne tykkää. Sara saa tämmösen Sarah. Joo, mä saan extra kirjoimen. Mut mun nimi osattiin niinku ihan legit lausua. Sulla oli juoma. Okei, no niin. No odotpa semmonen. Mut joo, haettiin Panera Breadistä vähän leipää. Mikä tää oli? Taste test raspberry iced tea. Noniin. Aika hyvää. Nice. Mä en tiedä maistuuko tää oikeastaan kummaltakaan varemmalta tai jääteltä. Saiko maistaa? Joo. No ei oikeastaan. Niin. Mut hyvä maku. Joo, on silleen fresh. Joo. Vielä yksi taste test. Tää on toi sama leipä. Oikein maukas. Mä en yleensä tykkää rukolasta hirveästi, mutta tää on hyvää. Noni, slay! Isosti rakastan. Tästä tuli ehkä nyt mun niinku jopa lempiruoka. Nice. Jep. Nyt tultiin Tarjay. Ja nyt on taas vaihteeksi kiire. Et ei tätä oikeastaan mulla tavalla mennäkään kauppaan täällä kun kiireellä. Ja Crystal on ihan menossa jo. Hei.
Kokeillaan näin. Vähänkö parempi. Vähän kun tätä aurinkorasvaa kaikki on, niin tää aina hämärtyy tää kamera. Mutta nyt on lähtee juoksujalkaa sitten kauppareissu. On noin puoli tuntia. 20 minuuttia. Joo, ehkä 20 minuuttia. Yeah. Selviytyjät moment. Ollaan koko ajan, eikö mitään Amazing Race? Ei niin Amazing Race. Isosti. Varataan kaukoja. Siis mun törmäsötökkää. No alkaa kauta. Okei, mä oon nyt löytänyt kaiken tarvittavan, niin mulla on tosi hyvä tilanne. Niin nyt mä voin tälleen ottaa rauhassa tän 5 minuuttia, mitä mulla on jäljellä. Ja katsella vähän ympäriinsä. Mut niinku meni tosi hyvin nyt tää. Oon iloinen ja ylpeä ja nyt voin tälleen niinku rauhoittua, kun oli aika stressaava kokemus. Our trip is over. Nyt suuntaamme takaisin villalle. Mä oon käynyt niin monta kertaa tämän reissun aikana, että mä vaan kukaan ei huomannut. Tää oli tosi hyvä yritys. Tosiaan tää soitaa Haloo Helsingin maailman toisella puolella ja sit kun on tää Papparaduda pappaa, niin sit Crystal oli vähän jatkamassa noita. Joo, myös äiti älä pelkää. Ja sit mä olin vaan Oi. Mulla oli ihan varma, että tästä on No oli hetken semmonen hiljaisuus, mut sit alkoi huvittaa. Pappadudadappa. Anna mennä, Crystal. Kerro meille. Äiti! Kiitti laulata. Back at the villa. Mulla on Lady Sebastian mukanani. Okei, mä nyt... That's right. Hei. Kato mitä he tekee. Hei! Mun ihon. Ja sit heittää tonne. Joo, ei kun mä ostin myös Tree Hut semmonen vanilla. Mäkin ostin eikä! Mäkin on sistanut sen. Joo, Mä ostin itse asiassa myös sen suihkushaipukon. ei kun mäkin! Joo. Nice! Slay! Hyvä. Hyvä tytöt! Hän on niinku... Kaikki menee. Essi osti tän hupparin ja se kuvaili että asiallinen. Todella asiallinen. En mä lähtisi kuvaa ekana, että asiallinen. No en kyllä ehkä, en menisi niinku työhaastatteluun toi päällä. Aseallinen. Nyt päivän hitti nää Emman shortsit. Kaikki puhuu näistä, nää on upeet. Jaa! Gorgelicious! Tänne tuli jo. Oh my god, pitää äkkiä pestä. Onko sulla uudet? Tää ei oo uusi, mut mulla on uusi hame. Tai siis, yeah. Kiva. Mulla on semmonen vaaleanpunainen, kun mulla ei oo mitään vaaleanpunaista siellä. Uskomaton vastaanotto, kiitos. Sanoja. Mä nyt leikkii vesisotaa, niin en ajatellut kuvata, koska se on turvallisuusriski tämän puhelimen kanssa. Ja ootteko sä valmiita kastumaan? Ei kun te ette kastu, koska ootte mun joukkueessa. Oot sä valmis kastumaan? Te ootte. Mut sä kastut anyway. Häviäjän puhetta. Mitä se resomeini täällä selittää? Kukaan ei voita tulessua. Täällä on tosi kiva sää vesisodalle. Kiva aurinko. Ja huomaa siitä, että puhelimet nousee pystyyn. Hei, en tiedä. Legendaarisen Camilla. Mikä oit sä Camilla Flips? Joo. Yeah. Sen IG-käyttäjä katsomassa, jos mä lähettäisin sen faniviesteihin. Hieno taivas vesisodalle. Minä odottaa vielä vähän tuossa. Ihana karhumatukka, Jona. Ai! Meidän seuraava aktiviteetti on taiteilla nimikyltti meidän huoneeseen. Tykätään tästä teemasta. Joo. Hei, tämähän menee myös tosi hyvin nää tornit. Me voitais tavallaan Voidaanko olla hiljaa ja kuunnella? Kiitos. Kiitti. He ovat olleet rekisteröitymässä. Mä oon saada tätä huoneen hiljaisesti viimeisen 5 minuutin aikana. Rekisteröitymässä, että me pääsemme... Mä
Se on vesisota, niin mä itkin verta. Se oli tosi hauskaa. Se oli tosi hauskaa. Nyt on verta. Perinteinen mielikuva. Yeah. Meidän huoneen teema on tosiaan Super Mario. So we are the Super Marias. Ja sit tässä nyt tätä pitää vähän selittää, kun tää näyttää aluksi vähän kaaokselta. Mut me ollaan vähän kaos. Niin tässä on meidän yläsängyt. Vilja, Fanni ja Aino. Ja sit jokainen valitsi itsellensä tarroja, jotka kuvastaa heitä. Vilja on All Things Good and Wild Are Free. Ja Fanni on Work Hard, Be Sweet. Mä oon Kindness is Free. Ja yeah! Jonna on Yes Girl Yes. Ja tämmönen kilppari. Ja kaikkea kivaa. Tilos on I'm Sensitive and That's Okay. Ja se on todella osuva tälle neidille. Ja Henna on HT, Sepö. Ja Exactly Where She Needs to Be. Self-love. Niin tässä on meidän, ja nää tosiaan alasängyt, ja sit tää menee aina silleen, että Henna nukkuu tosiaan niinku mun kanssa samassa sängyssä, niinku me ollaan pari, ja sit nää on pari ja nää on pari. Cuties! Okei, tää yö oli nyt, tai siis